Hyvät kuulijat, hyvää päivää. Olen saanut mieluisaksi tehtäväkseni esittää teille terveiset, joiden lähettäjänä on Chrysler Corporation Dodge Division, sekä esitellä teille Dodge 66. Mutta kuunnelkaamme ensin, miten amerikkalainen virkaveljeni esittelee Dodge Dartin, siis näin. Fire one. This one, 66 Dodge Dart. The Dodge-sized compact that's sending all the others over the hill. Help stamp out cramped compacts. Join 66 Dodge Dart. The compact with impact. Join the Dodge Rebellion in 66 Dodge Dart. Niin, kaikkia sanoja ei ehkä erottanut, mutta äänen sävy oli suggeroiva. Ja todellakin, kun on tutustunut Dodge 66, niin täytyy myöntää, että niissä on jotakin ylen vetävää, innostavaa. Laadultaan Dodget ovat olleet tunnustetut jo alusta alkaen. Kun michiganilaiset veljekset John Francis ja Horace Elgin Dodge lokakuisena pyrypäivänä vuonna 1914 nousivat ensimmäiseen valmistamansa Dodge-autoon ensimmäistä koeajoa varten, osoittautui prototyyppi niin täydelliseksi, että sarjavalmistus saattoi alkaa välittömästi. Seuraavana vuonna valmistui 45 000 Dodgea. Dodgesta tuli myös auto, joka ensimmäisenä kelpasi Yhdysvaltojen armeijan kenttäkäyttöön ensimmäisessä maailmansodassa. Jopa niin, että amerikkalaisten ylipäällikkö Euroopassa, kenraali Pershing, kielsi päämajaansa käyttämästä mitään muita autoja kuin Dodgeja. Jo tältä ajalta on peräisin käsite Dependable Dodge, luotettava Dodge. Dodge onkin ainoa elossa oleva merkki niistä 146 uudesta automerkistä, jotka vuonna 1914 tulivat Amerikan markkinoille. Auton historian aikana on rekisteröity kaikkiaan noin 3000 amerikkalaista automerkkiä, joista on hengissä enää noin 0,5%, joukossa eräänä voimakkaimmista Dodge. Tämän vuoden Dodge-mallisto, Dodge 66, on loisteliain ja ylellisin, minkä Dodge-tehdas on koskaan esitellyt. Dodge 66 jakaantuu neljään sarjaan. Dodge Monaco, Dodge Polara, Dodge Coronet ja Dodge Dart. Malleja on yhteensä 32. Kun lisäksi valittavana on 8 moottoria, 101 425 hevosvoimaan, ja 19 väriä, kullasta, hopeasta ja pronssista koko kirjon kautta aina tyylikkääseen mustaan saakka, sekä 3 eri vaihteistoa, Dodge Dartin kohdalla vielä rumpu- tai levyjarrut, niin nousee erilaisten Dodge 66-mallien lukumäärä 600. Dodge 66 täydellisyyttä lisää vielä se, että monet ennen erityisesti tilattavat lisälaitteet ovat nyt vakiovarusteita, niinpä on jokaisessa Suomeen tuotavassa Dodgessa peruutusvalot, nopeudeltaan säädettävät tuulilasinpyyhkijät, valkosivurenkaat, vahvistettu tuulilasi ja tupakan sytytin muutaman mainitaksemme. Tutustukaa Dodge 66, se on vaivansa arvoinen elämys. Henkeä salpaavan ylellinen Dodge Monaco 500, johon saatavat ilmastointilaitteet pitävät sisäilman viileänä kesän ennätyshelteeltä. Näin innostuu sen esittelemään amerikkalainen kollegani. You leave the field of lookalikes when you find this one, 66 Dodge Monaco. A dazzling new series of 66 Dodges. More style, more comfort, more action. Join the Dodge Rebellion, 66 Dodge Monaco. Beautiful new slant on big car luxury. Move up, move out. Move over lookalikes. Monaco is here. Dodge Monacossa on todella jotakin mahtavaa ja täydellisen tuntuista. Sarjaa jatkavat loistelias Dodge Polara ja silmää hivelevä Dodge Coronet, johon valitsemanne Dodgen kuulu kilpamoottori 425 hevosvoiman V8 Hemi arkiajoon viritettynä antaa vertaansa hakevan ajonautinnon. Dodge Coronetia virkaveljeni kommentoi näin. Just for a blast, try this one. 66 Dodge Coronet, Rebellion on wheels. Down with the lookalikes, the driver likes. Up with excitement.
66 Dodge Coronet. Rebellious new look. Aggressive young action. Join the Dodge Rebellion in 66 Dodge Coronet. Siinä on lennokkuutta, vauhtia ja kiihkeän ajon rytmiä, johon sen aihe, Dodge Coronet, todella antaa aiheen. Urheiluauto näöltään ja suoritukseltaan on alussa amerikkalaisittain esitetty Dodge Dart GT, nelivaihteinen lattiavaihde ja eteen levyjarrut. Tutustukaa Dodge 66 joko maahantuojan autokeskusosakeyhtiön 5. Helsingin esittelyhallissa tai jossakin 46 piiriedustajan näyttelyhuoneessa. Autokeskusosakeyhtiön puolesta kiitän teitä tarkkaavaisuudestanne ja kutsun teidät kokemaan ylellisyyskumouksen. Dodge 66.